Tervetuloa! Tässä opastusfilmissä näytämme, miten käytät Toyota Touch 2 with Go ja Touch 2 with Go Plus-laitteiden navigointitoimintoja. Toyota Touch 2 on uusi multimediakeskus, joka tarjoaa muun muassa peruutuskameran, kosketusnäytön viihdejärjestelmälle sekä yhteyden hands-free puhelimeesi. Lisäksi Touch 2 with Go-laitteessa on navigointitoiminto, valmiita mobiilipalveluita sekä mahdollisuus hankkia lisää sovelluksia. Touch 2 with Go Plus-malli mahdollistaa myös puheohjauksen. Aloitetaan katsomalla hieman Touch 2 with Go navigoinnin ominaisuuksia. Aloita painamalla Map-Nav-painiketta. Paina sitten reittivaihtoehdot, jolloin voit valita Näytä reittivaihtoehdot kartoillasi. Riittää, että teet tämän kerran. Palaa sen jälkeen navigoinnin päänäyttöön ja paina Anna määränpää. Syötä haluamasi osoite tai postinumero ja valitse sitten Laske reitti. Laite tarjoaa nyt sinulle 3 erilaista reittivaihtoehtoa. Nopeimman, lyhyimmän ja taloudellisimman. Voit myös valita moottoriteiden, tietullien, tunnelien ja autolauttojen välttämisen. Tämä kuvake vaihtaa karttanäkymän tyyliä. Touch 2 with Go Plus mahdollistaa myös 3D-maamerkkien näyttämisen. Seuraava kuvake vaihtaa karttanäkymää normaalin näkymän ja liikennenäkymän välillä. Lisätietoa liikennenäkymästä saat opastusfilmistä Kuinka käytän Toyota Real-Time Trafficia. Alakulmassa oleva kuvake tuo esiin lisätietoja ja karttavaihtoehtoja. Painamalla kiinnostavat kohteet voit valita, mitä kiinnostavia kohteita kartalla näytetään. Esimerkkejä kiinnostavista kohteista ovat esimerkiksi huoltoasemat, ravintolat tai kulttuurikohteet. Jos matkapuhelimesi on yhdistetty Touch 2 with Go-järjestelmään, voit ladata kohdetietoja Google tai TomTom karttapalveluista tai puhelimesi yhteystiedoista. Saat lisätietoja opastusfilmiltä Kuinka lähetän kohdeosoitteita tietokoneelta autoon.